Welcome, just a bit disclaimer. I try to speak English so much or as much as I can. I am from Finland and me is not very speak English good. God fucking damn it. I will try to draw some random pictures because I want to be a great artist and everything. I'm so pissed because I have almost 12 years of experience from making art and I have not made any progress and everything that pisses me off. So just what I am disclaiming is that I will most likely not speak English because I am one bad at it, plus I am from Finland, so I might be speaking Finglish. God damn it, that is second time. English, not English but Finnish. So I will choose a random picture. Because I am. Yes, that Master Ball fail video probably shows how good at I am. I am so bad at speaking. Words work well in my head, but not when they come out of my mouth. Oh my god, that's so fucking creepy. Hey Retrofly, look at this. Hyi saatana, tää on aika creepy. What the hell? I want to do Pokemons, not some random people. What should I do? It's a Pepe. Maybe not that. This is getting off the point. Maybe now I will find something better. What now? Mitäs nyt jo, Master Retrofly? It's like I choose a picture, I copy it so I can get the feel of if copying works better, then I will. Then I will try to draw a picture. I take a one and try to copy it, but differently. I will try to make my own version of it. So what will be. Maybe this will do. I think I will take a camera so I don't have to switch between one and two. You can of course suggest me what to draw. Mitä nyt? Lehmät ovat dumpoja joulupukin jälkeen harvinaisimpia olot. Mitä helle? My friend is reading a Finnish Wikipedia article about cows, which claims that cows are more rare sight than Dumbo, that Disney elephant. Wikipedia is like a parody version of Wikipedia. Ja se on käytössä parodiaversio sen nimestä kuin Unsuklopedia. So it's kind of a same place that to encyclopedia. So now let's go to this luonnostelu. So now I can sketch something random in here, but I chose Porygon 2. So what shall I do is just to make it look as similar as possible. Then I will do the same, but not to copy, but to make like in different pose or something. So just plan, that's rubber. Let's make a sketch first.
Mitä nyt taas? En tiedä, mihin mä naurata näitä. Oikein hoitettu ja harjoitulle enemmän päivä nyt. Niin oh my god, that's too big. Nukkumista, syömistä ja rintojen puristumista. Yeah, that's enough. I get the flashback of Bingo right now. Well, his Porygon has a tumor. Oh my god, it looks like a toad! Why I make these noises? Oh my god, just please kill me already! This looks so bad! Maybe now you understand what I mean by I am not a good artist yet. 12 years of drawing, no progress. That's pretty annoying. Yonneus is a serious disease. Yonne is like a Kidderino, but Kidderinos are merely quite normal people when compared to Yonnes. Kill me. This is so scary already. Joonas, tai siis Retrofly, mitä sä luulet tästä näin? Näyttääks toi aika helekati kamalalta? Niin pelottava näköinen, so scary. I know, I make a... I'll make a horror game from this. The one freaky thing got when I learned how to code. Maybe I'll pause this. Sorry, I accidentally cut the video to stop, so this will be in two pieces or one, depending on how I can edit this. So I thought I rather just do it. As good as I can. Well, now that we get to this point where I can just reinforce the lines, it's so much easier. That just looks like a Pingu. Maybe we don't need that tumor. Tietääkö Retrofly, mikä tumor on? No. Tumor is cancer. Tada! So much big surprise! And just in case, I am using my fingertips in this tablet because I don't have any computer with me right now, and I think I'm better with my fingers than any pencil or something. That just works for me. What I seek for this is I just want to make drawing fun again. Wow, now I sound like a fucking Trump. Mikä siellä nyt on? Loppa äänenkin, niin mä yritän kääntää. I will try to be fucking Google Translator. Oi,
Now just random meme popped in my head. Touch a penis. Koulurock. School food. What kind of reputation with school food do you people have? We have the usual. School food is bad. And we are too scared to eat it. Or some think it's good. It just matters with different people's opinions. Niin kouluruoka on sitä myrkkää, jota syötään Ruotsissa, joka on oppilaiden pakkoruokaa kuin Suomen alakoulussa. Niinpä. Kouluruoka on todella ravitsevaa ja täyttävää. Kouluruoka valmistetaan erityisesti kouluruokalassa, mutta joissakin koulussa on turvautunut vanhaan oppilaat ostavat omat hampurilaisensa kikkaan. Tämä tapahtuu kuitenkin vain jenkkitöissä ja muissa kehitysmaissa, koska niissä on niin paljon ihmisiä. Suomalaiset syövät sen sijaan rautan, kumin, liiman, muovin tai ruosteenmakuisia perunita, jotka tuodaan Puolasta vesisäiliössä, ja joihin keittiöt pistetään suoliston lääkäruiskuja, jottei koulun vesit ovat sotkentuisia aika toistaiseksi. Koulun vesi kannattaa käyttää vain erityistilanteessa, koska on hyvin mahdollista, että olet toimituksessa pari viikon kuluttua ruuvastasi. Maku- ja terveysvaikutukset. Kouluruoka sammuttaa nälää erittäin tehokkaasti. Luultavasti et syö kuin yhden harkallisia ja ruokailusi loppuu heti. Joskus ruokan tarvitsee vain nähdä niiden kaskuupaina nälkäkatoa kuin pieru saara. Jos syöt kaikki elintoimintosi loppua tiljalle. Esimerkiksi yhdyssanojen kirjoitustaito vaikeutuu huomattavasti. On myös mahdollista saada vieroitusoireita, jos syötä koulun liimamakuista lihakastiketta, jossa on 5% lihaa. Hintalaatusuhde, nollalla ei voi jakaa. No kouluruokaa maksaa 0,20-0,50 euroa per oppilas, mikä on todella vähän. Mutta ruoan halvan hinnan syy löytämme kadonneesta oppilasta useasti lue aina. Kouluruokassa saadaan esimerkiksi sylkeä, hiuksia ja räkää oksennusta paljon mahdollista. Häpyy korvaa ja matoja. Hyi saatan! Korvaa vaikkuu. Kun muuta täysin tunnistava tätä skeidaa, joka antaa sille herkullisen maun. Ruoka on valmistettu eilisen päivän biojätteestä, eli koska 99,9% oppilasta ei syö kouluruokaa ja kaikki panevat sen suoraan bioroskakoriin, pääsimme hienoa aasisella lopputulokseen. Ruoka on peräisin koulun perustamisajolta vuodelta 1600 jotain, ainakin luulemme niin. Tyypillinen kouluruokalista. Lista on kopioitu suoraan Sodomian arkistoista. Ruoka ei ole välttämättä samassa järjestyksessä, mutta kaava on aina sama. Maanantai, värikäs possupata, 5% läskeä ja loput vettä. Seka on saatettu usein myös pilkkoa kahviperällä tammikuusta 83 asti lojunut yksinäinen sipuli tai joku muu biojätteistä ongittu vihannes. Tiistai, keväinen possupata, alkunimi vaihtelee vuoden ajan mukaan. Lapissa kaamosaikana possupata on yleensä kammottava, joka kuvaa kissan makua ja koostumusta oikein hyvin. Keskiviikko stroganoff tai kumiperunat tai kumpaakin yhtä aikaa. Kouluruokahan on lähes poikkeuksetta stroganoffia. Kumiperunoilla on pitkät perinteet koulussa. Jo iso isäsi söi noita samoja perunoita. Itse asiassa ne perunat ovat juuri niitä samoja, joita iso Tuoresta ja perinteinen hernekeitto oli 5 litraa vettä ja yksi paaka herneen kuori. Sekä moottorin saada pätkittyä sijaan perään. Siis hyi helekatti. Perjantai toivepäivän ruoka. Toisin sanoen oppilat saavat päättää 4 ylemmästä vaihtoehtoista mitä syödä, mutta tällä kertaa jo sekaan saatetaan laittamaan suolaa. Aivastuttaa. I think I'm going to sneeze. Well, maybe not. Poikkeukset eivät tule kuuloonkaan muulla kuin juhlapäivinä, ja silloinkin harvoin. Esimerkiksi vappuna juodaan simaasiasta laimennettua omenamehua ja jouluna joulukinkkupataa. Juodaan. Vai syödään? Vissiin syödään, tai juodaan. Opettajaksi kutsutut orjuttajat nauttivat huumeita ja oppilaiden rahoilla ostettuja donitsia pöydän takana kelloajasta riippumatta.
leipäpulli on olematon kuivaa känttöä, joka kutsuu itseään terveelliseksi ruisleiväksi. Joskus jopa 5 vuotta sitten hankittuja näkkileipiä ja skollaan varaa. Revittyä räkää margariinia ja pari kertaa kuukaudessa kengän pohjaa kevytä ja juustoa. Tai lämmössä pilantunutta jahtimakkara. Juomapuolellakaan ei ole kehomista. Vettä saa vain puolikkaan lasillisen. Ja sekin maistuu jostain tuntemattomasta syystä kurkulta. Ja kuraa vettä ja sekoitettua maitoa pakottaa juomaan päivittäin. Juomuksessa on välillä saavatinta ja ripulin sekoitusta. Jota kutsutaan koulukaljaksi. Ai koulukalja. Niin saati ja ripulin sekoitusta. Hyi. Se on oikeasti sitä kotikaljaa, home beer. Oh god, freaking damn, it tastes so bad. Juoma alkoholiputoja, sitä ei tiedetä, mutta jossakin koulutuksessa sitä on kuvattu vahvaksi ja tiedetään, että sillä on saanut juotua itsensä todella vahvaa humalaa. Koulukaljassa saadaan rusinoita, puolukoita, kynsiä, lyijykynä ja silppua. Ei saa. Lisäksi levittinä räkämargariina ja tuo on sama juttu. Kouluruoan alkuperä. Kouluruoan alkuperä selittyy parhaiten tämän kaavion avulla. Kastemaidot, maatalous, raaka-aineet, ruoka, biojäte, kouluruoka, ydinjäte. Tuossa järjestyksessä mennään. Pakottaminen. Ala-asteella lasten pitää syödä kouluruokaa tai he saavat 5 tuntia jälkeistuntoja ja pyllypiiska. Kouluruoasta pitää myös kiittää niin sanottuja ruokalantateja. Keskellä talvea ruokalassa saattaa tarjota esimerkiksi kotimaisia uusia perunoita. Jos oppilas ei syö, hän pääsee hän kuuraamaan vessalattioita ja opettajien kenkiä loppuviikoksi. Yläasteella kukaan eikä ruokalassa, koska ei ole pakko. Ruokalat ovatkin täysin autioituneita ja niitä käytetään lähinnä pelkokertoimen kuvauksia. Kukaan pelkokerron kilpailija ei tähän mennessä ole pystynyt syömään kouluruokaa, joten nykyään pelkokertoimessa syödään otoraikoita ja muita ytököitä. Uusi yläaste siis ei edes rakenneta ruokalaa, vaan sen sijaan mäkkäri. Kouluruokaa vai oksennusta? Hyi että. Laki. Laki pakottaa alaluokkien lapset syömään. Lain mukaan ruoassa täytyy olla kaikkia eläimille tarpeellisia aineita noudattaa yleistä koiran ruokaindeksiä. Varsinkin bakteereille ja muille pienieliöille sekä elävälle saveille täytyy antaa elinmahdollisuus. Se, että oppilaille sieltä kehittyy orgasmeja, siis organismeja, jotka syövät heitä hitaasti sisältäpäin ja pulpahtavat välillä pintaan haukkaamaan ihoa punanvalkoisina ja matojen täyttäminä hammasrona ja siinä kuiluna, on toissijainen asia ja opetusministeriön mielestä välttämätön haitta. Välttämätön? Semmoista jotain ei voi välttää vai? Ajattelin, miksi meidän kouluruokalassa on tällainen kolmio? Mom, why our school restaurant has this sign? It's a radiation sign. It's so radioactive. Mistä kouluruoka tulee? Sinunkin mielessä on varmaan joskus kysymys siitä, mitä nuo keltaiset tynnyrit koulutukset keittiössä oikein sisältävät. Ja miksi ihmeessä niissä on merkki, joka on syntynyt yleensä vain ylivoimaloissa? Senkin olet varmaan huomannut, että tarpeeksi lähdetä tynnyreitä mentyessä sinulla alkaa kasvaa käsiä kyljistä. Ja miksi tuo sitä, joka tuo kouluruokaa puhuu Tsernobylistä? No joka tapauksessa, ellei todista kouluruokasta tulee Venäjältä. Kouluruoan hehkuvan vihreä väri johtuu siitä, että 75% kouluruoasta on radioaktiivista ainetta, ei siis parasta mitä on. Kouluruoan radioaktiivisuus on herättänyt myös protestia, mutta koska kouluruokaa syöneet koe-eläimet, siis oppilat eivät yleensä muista tapahtumista mitään jälkikäteen, vastarinta on jäänyt laimeaksi. Mikäli kuitenkin jo joudutaan toteamaan, että kun ruoka ei jonain tiettynä päivänä saatu olemaan vihreä, tulisi kaikki jo tietää, mitä silloin on tapahtunut. No mikäli joku jälkeen jäänyt tätä nyt saatu lukemaan, niin yleensä muut ruoat on tehty oppilaiden ruumiosista sekä eritteistä. Esimerkiksi valkokastike on hyvä esimerkki eriten ruoasta. Valkokastike, hyvin. Ei ole myöskään ihminen. Valkokastike vai? Niin kuin meinaaksä niin kuin jits? Jits, elikkä se spluuts ja kaikki tämmöset. Ei ole myöskään ihme, jos keittäjät puhuvat poikaruoasta ja tyttöruoasta, sillä koulumakkara alkuperätuskin kirjeenkään tarvitsee miettiä. Luulen toisaalta, että tatiimi on valmistunut kouluruoa. Tärkeää. Kasiatyötä sinun tulee muistaa. 1. Kouluruokaa ei tule sekoittaa ruokaa. 2. Kouluruokaa ei tule sekoittaa ruokaa. 3. Kouluruokaa ei tule sekoittaa ruokaa. 4. Viimeisellä tuomiolla jokainen kouluruokaa kehunut. Eli valehtelu opettaja ja keittäjä pakotetaan syömään heitä hyvää ja terveellistä lemmiruokaa, stroganoffia heidän nähtyä ensin todella tarkasti
Miten katukoira, josta siis koostuu stroganoffin lihaosista, tapetaan perkeleen verisesti ja julmasti hakkamassa päätään asfalttiin. So brutal. Se koiran tuskaisi ja kuolohuuteen säästelemättä niin viimeisellä tuomiolla. Goddammit. Vielä muutama muistisääntö kouluruokailu. Jos kouluruoan nimi on pitkä tai vaikea, kuten pirteä, iloinen, makeansuolainen keitto, se koostuu luultavasti ainoastaan kaapinperältä jääneistä aineksista, kuten pölystä ja hiekasta. Jos opettaja kehuu kouluruokaa, älä käy syömässä, sillä tämä on vain vale, jolla opettaja yrittää huijata sinut syömään tavallistikin huonompaa ruokaa. Jos sinulta ei saa sarkku lautanen tai juomalasi, älä vaan heitä sirpeiltä roskiin. Niitä voidaan käyttää vielä mausterina koulukeittiössä. Ne on ensin hienonnettu esim. Kahvimyllylle. Jos koulussasi on käytössä niin sanottu palautelaatikko, siitä ei kannata välittää, sitä tulet luultavasti löytämään palautelappusi ensi vuonna ruuastasi. Mm. Älä erehty arvostelemaan kouluruokaa opettajan kuljen. Tästä seuraa saadaan siitä, että kuinka maailmassa nähdään nälkeä, kuinka me vaan tuhlaamme hyvää ruokaa. Siitä on ollut 99,9% alakoulujen oppilaista heittävät ruokansa pois. Vaikka opettajat näkevät, koska he haluavat välttää kamalta kohtalolta kouluruoan syömiseltä. Tämä on kyllä aika hyvin kirjoitettu. Maybe that's not pretty bad. Pelkän koulu. Pelkkä school. Sama paska eri paketti oppilaskouluruoista. Maybe that's pretty good. Hey John, is it Greek verb or not? Englannin kuuntelu. Tuo on niin totta. Mikä mun nimi on? Kysymysmerkki. En mä tiedä. 14-vuotias tyttö. Mikä mun nimi on? Ottaa kiinni tytön tuossa paroista. En mä tiedä. Itke. 14-vuotias tyttö. Sä voit kutsua mua rehtoriksi. Rehtori. Siperia opettaa. Neuvostomyönteinen opettaja. Mielestäni meillä on mukava tunne. Ah, goddammit. Mä oon tietysti edellinen rehtori. Koska suuri osa käyttäjäkunnasta ei ole kiinnostunut kieroutuneesta japanilaisesta aikuisviihteestä, vaan me tehdään tällaisena epätoivoisena yrityksenä pelastaa maineemme. High school gets high. Läisikö? Korkeakoulu saapuu korkealle. Alun perin sana koulu väännettiin sanasta kuolo erään suomen kielen instituutin kevätpiknikin aikana. Ja sen merkitys oli suunniteltu se paikka, jonne mennään kuolemaan. Joku sai kuitenkin paremman idean paikan nimeksi ja sen vaihdettiin sairaalaksi. Nyttemmin sana koulu on Suomessa vakiintunut nykyiseen merkityksensä varsin nopeasti terroristijärjestö Suomen hallituksen toimesta. En tiedä, että Suomen hallitus on terroristijärjestö. Niinpä. Mikä koulu on? Suomen koulut ovat valtiohallinnoimia kommunistisia kidutuslaitoksia, joissa yritetään aivopestä kaikki Suomen lapset luulemaan, että lukio on ainoa oikea vaihtoehto jatko-opintoihin ja että veroja kannattaa maksaa. Aivopesunalaisista onnettomista käytetään salanimiä oppilaat. Lisäksi koulut yrittävät tehdä kaikista oppilaista Suomen hallituksen itsemurhasotureita. Koulut ovat levinneet maapallon joka kolkkaan ja ovat kaikkialla yhtä vaarallisia. Saatisiin paljon yhtä ihan kotiin läheltä. Koulussa oppilaat pakotetaan tekemään kaikenlaista aivotoimintaa yrittäviä asioita, kuten katsomaan televisiota 100 tuntia putkea sen jälkeen kertoo, mitä he pitävät luokan uutisten sisustuksesta. Oppilaat eivät kuitenkaan muista tästä mitään, koska myös heidän muistinsa aivopestään koulussa kaiken muun ikävän lisäksi. Plus stroganovi ja radioaktiivinen ruoka vai? Mm. Yksi asia, mitä koulussa usein tulee, ovat vinettävät teenit, jotka saattavat kaikki päälle vielä irkalle. Mikä tietenkin on helppoa, jos omistaa nettiselämme. Menet vaan sivuille www.irkkakalleria.net tai snapäälle. Näiden teinien yhteenlaskettelut angsti onkin se pääasiallinen syy, miksi kouluja ei tulisi rakentaa asuutuille alueille. Angstilevia ympäristöjä aiheuttaa kätkyt kuolemia, epämuotoistumia ja huumoripilaantumista. Turhautuneimmat teinit kirjoittelevat viruksia. Esimerkiksi kuuluisuutta saavuttu love letter -virus oli internetsialaisena koulunkäyntiin kyllästyneen esitellyn kirjoittama. I hate to go to school. Pahimmillaan teinien turhautuminen johtaa tämän artikkelin tapaisin kökkäreisiin. Why don't it go there? Jäljitettävä koulupuku vähentää talonmiehen tarkkailutarvetta. Joissakin maissa oppilaat pakotetaan käyttämään koulupukuja, jotka ovat oikeasti oppilaiden jäljityslaitteet.
Koulupukut ovat suoraan verrattavissa vankien asuihin. Yksi koulupukuja käyttävistä maista on Japani. Jos se Japanin opetusministeri on lyhentynyt kouluhameen mittaa 30 senttiä. Joskus jo koulupukut on myös tietynlaisia viitelaitoksia, jolla se oppilaat voivat siitä mielessä mukaan tehdä. Tähän huvi ei kuitenkaan opettajia kaivata, jolloin oppilas voivat päättää yhteensamaan sumppuun ilman opettajan valvovaa. Asennoituneen koulu voi olla syynä tässä artikkeleissa esitetyillä asioille, mutta tässäkään tapauksessa tämä artikkeli ei edusta sumpusta syrjään jääneiden nörttien mielipiteitä. Luokat. Koulussa on niin sanottuja luokkia, jotka oikeasti ilmaisevat oppilaiden aivopesuasteen. Alinaste on ykkösaste, eli oppilaalla saattaa olla vielä jonkinlaista aivotoimintaa, mutta 9. asteen oppilas on jo täysin vihainen. Yleensä oppilaat on tuotu yhden asteen vuodessa, mutta jossain tapauksessa he kykenevät vastustaa aivopesua niin, että lisävuosi on tarpeen. Näiden luokalle jääneen ikäryhmässä poikkeuksellisen älykkyyden peittämisoperaationa heille laitetaan vahva lääkitys ja heitä mustamaalataan arvottomasti. Miten koulutus alaa toimintansa? Yleisesti. Suomen hallituksen laaja propagandakoneisto syytää jatkuvasti ilmoille valheita, jossa vanhemmille uskotetaan koulu olevan yleissivistävä ja mukava paikka, jossa lapsista tehdään yhteiskuntakelpoisia ja niin edelleen. Oppilaat eivät itse voi paljastaa totuutta aivopesun takia. Jos oppilaalta kysytään vaikka miten koulu meni, niin oppilas on pakotettu vastaamaan ihan hyvin tai opii paljon uusia asioita. Tai miten tuohon silleen se. Retrofly, what do you like about my Porygon 2? Vittu, että on hirveä. Well, not too bad, but quite bad. Kiivussa. Läksyt. Koulussa ovat onnistuneet vastustamaan aivopesua, joutuvat nyt kaikkia halveksittavaksi. Luokalle jääminen perustetaan numeroilla, jotka annetaan mielivaltaisesti ja Suomen hallituksen mielenmukaisesti. Jos joku oppilas aiheuttaa hankaluuksia, tälle yksinkertaisesti annetaan huonot arvosanat, joten tämä jää luokalle. Arvosanat ja kokeet. I know what picture I will do. I will try to do un ano. Mitä koulussa on? Koulussa on useita pahansuopia tahoja, jotka pitävät oppilaiden kiusaamista. Myös luokkahuoneita, katso kitutuskammia, löytyy. Luokkahuoneessa tapahtuu muun muassa aivopesua. Niin mitä koulussa on? Ruokaa, pääasiassa stroganoffia, jota saadaan, kun sekoitetaan viemäristä saatiot mömmöt ja katukissansa tehoissa koittimessa. Mukaan saatetaan laittaa lihaa myllyssä ja otettu lihaa humalainen. Joskus mukaan sattuu hieman keittäjien eritteitä, ainakin enemmän kuin ne keiton huolemme ei-vesiainesta ja 0,002 maustehippu. Ei, rehtori, joka tunnetaan myös nimellä ylikituttaja tai sephirot. On koulun ylin herra, mestari ja orjapäällikkö. Joskus jotkut epäonnekat joutuvat rehtorin puhuttelun, jonka jälkeen he eivät pysty istumaan 2 viikkoa. Sinä rehtori tulee sanasta rankaisia. Oppilaiden mukaan rehtori on poikkeuksetta homo, joskaan täyttää varmuutta ei ole saavutettu kuin harvoin. Suuri osa opettajista pitää työtiloja hyvin. That's true. Opettajat. Virheellinen lyhenne opettaji, eli kiduttajat, toimivat suoraan ylikiduttajan alaisuudessa. He hoitavat pääosin varsinaisesta kidutuksesta ja aivopesusta. Opettajat ovat hyvin vaarallisia. Jos sellainen tulee kadulla vastaan, kannattaa just pakoon mieluummin kuin jäädä tappelemaan. Talonmies. Hänen tehtävänä on valvoa, että kuka oppilasta pääsi karkaamaan ja että paikat pysyvät kunnossa. Talonmies ääntelee mrööö ja jääk äänillä. Hänen oikean nimensä on luultavasti Igor. Nimensä mukaisesti talonmies on naimisissa talon kanssa. Talonmies kirjoitetaan aina isolla, koska Pietari Prahe on kerran toiminut talonmiehenä. Keittiöhenkilökunta koostuu psykopaateista, jotka valmistavat kouluasukelle ruokaa kaikkein vaikeimmin aivopestävistä oppilaista. Etkö mukaan ole koskaan miettinyt, että minne se kovis ja kiusaaja katosi 4. luokan jälkeen? Välillä he tekevät stroganoffia. Suomessa keittiöhenkilökunta edustaa keittiöhenkilökunnan salaliittokätyyreinen. Kouluruoka. Kouluruoka on yksi niistä asioista, joiden takia koulussa käydään. On. Lopeta virinistelyä ja katso pääartikkelia, joka me katsottiin äsken. Miten koululta voi välttyä? Tämä on hyvin yksinkertaista. Et vaan mene sinne. Jos uskaa kuitenkin niin hassusti, että joudut vahingossa kouluun.
Joskus taas käy ihan syystä, että teet selviä omiin neuvoin. Voit kuitenkin oppia lintsaamisen jalon taidon. Kouluvaikutukset. Ennemmin tai myöhemmin koulu murtaa nuoren mielen poikkeuksetta. Seuraava teksti on suoraan erään itsemurhaan tehneen koululaisen vihkosta. Niin, tosiaan koulutus on vihkosta. Klou. Kuinka voitte? Haamme. Kiitos hyvin. Klou. Mutta ihmettelen vaan. Miten? Että onko tässä mitään järkeä? Missä? Itsensä kanssa kirjoittaessa. Yksin puhuttu vielä menettelyä, mutta entä yksin kirjoittaa? Onko meidän persoonallisuutemme jakautunut? Meitä ainakin on. En tiedä sinusta. Minulla, siis meillä on kolme persoonallisuutta. Aha. Itsemurhaisuus yritettiin työntämällä kolme kynää vatsalla ja nielemällä teroiti. Outs! Ei vittu, tää on sairasta. Mm. Esimerkki koulu. Joo, en jää seksi luo. That's not too bad. Jaa, enää pitää värittää se! Children cartoons. So creepy. Katson myös ammattikoulu keskitysleiri lukio Rudolf Steiner yliopisto. Tätä tapahtuisi, kun otan keskitysleiri. En mä seksu vaikka keskitysleiristä tehnyt. Lintu. Niin, lintu on ilmassa liikkuva väkivaltainen selkärankainen ja höyhenpeittinen pommikone, joka pujottaa takaa lukusta valkoisia mönjämäisiä pommeja ihmisten päähän. Kaikki linnut lentävät. Linnut ovat ilmeisesti kehittyneet dinosauruksista. Linnut eivät ole nisäkkäitä, vaan munakkaita. Linnuilla on hyvät keuhkot ja niillä olisi erittäin hyvät maikset aloittaa tupakoiminen, mutta tästä huolimatta ne harvat linnut vaan vetävät röökiä. Linnuilla on myös ihmistä parempi makse ja rappioalkoholistille pyritäänkin suorittamaan elinsiirtoja pulun kanssa. Esimerkiksi Matti Rykäselle, joka sai kaupan päällisiksi kanan aivot. Lintuja ei ole yleensä sinottu erityisen suuria älylahjoja, mutta erityistapauksiakin löytyy. Matti Why include him? Niin Matti Nykäsen kana-aivot. Ja eikö se noin kanalla on hemmetin pienet aivot? Pähkinän kokoiset aivot. Niin, useimmat lentoläjät ovat erikoistuneet paskomaan ihmisten ja ihmisten tavaroiden päälle. Kaikilla lentoläjillä on jotain ihmisiä vastaan. Jotkut linnut myös oksentavat ihmisten päälle. Linnut levittävät lintoinfluenssin nimistä virusta mielellään ihmisiin. Lisääntyminen. Koiran lintuparoille ei ole siimattu munia, mutta siittiöt kulkevat naaraisen viemärisuolen kautta. Viemärisuoli? Mitä hele? Seuraavien tapahtumien tarkkaan selonteot löydät artikkelissa kanoista ja munista, joka on punaisia tekstejä, mitä ei ole ottu senkään olemassa. Ankkaille tarjotaanpa suosientä. Ruumiosat. Nokka. Tarkoitettu syömiseen ja ihmisten tökkimiseen. Pää, kuten useimmilla muillakin eliöillä, on kätevää, vaikka sä yrittää sitä pientä mönttiä nimeltä aivot. Keskivartalo. Keskivartalo on pallomainen eliö, jossa ovat kiinni kaikki muut ruumiosat. Sen sisällä kulkevat nokan syömät asiat persettä kohti. Jos linnussa yleensäkin on yleensäkään mitään syötävää, niin se on keskivartalossa. That's pretty good. Jalat. Joillakin linnulla on jalat. Siipi.